Chillaajan keittiössä tänään Smashburger croissantit. Smashataan aluksi laadukasta jauhelihaa. Päälle hiukan cheddar-juustoa. Ja sääntöhän on, että kun juusto on sulanut, pihvi on valmis. Ja koska munan tunkeminen takaisin kanan sisään olisi varmasti helpompaa kuin noiden leikkaaminen, niin päätin smashata nekin. Miksi ei? Näihin croissantteihin tuli yksi erittäin spessu tuote, joka näkyy juurikin nyt. Tryffelimajolle erittäin iso suositus. Sitten ei muuta kuin kansi kiinni ja maistelemaan. Erittäin suun myöteistä. Chillaa ja out!